Nyt puhutaan ruuasta, joka kruunaa sun pikkujoulut. Baltic Princessillä tää ruokatarjonta on ihan omalla tasollaan, siis oikeesti. Täältä löytyy jokaiselle jotakin ja vähän enemmän. Me aloitettiin kierros Grillhousesta. Otettiin alkupalat listalta, mutta täällä olisi ollut tarjolla myös alkupalabuffetti. Ja kattokaa nyt tätä. Mun suosikkeja riviin ladottuna. Tässä kohtaa alkoi epäilyttää, että tarviiko sitä pääruokaa ollenkaan. Mut hyvä, että otettiin. Tää oli ihan 6/5. Jälkiruokia sai myös valita listalta tai käydä ottamassa buffasta. Ja tietty, testattiin molemmat. Makean ystäville tää on ihan paratiisi. Vahva suositus. Aamulla odottikin vähän ylellisempiä aloituspäivää. Kuohuvaa ja premium aamiainen. Tää oli ehkä mun lemppari koko reissusta. Buffetin lisäksi sai tilata munakkaan, johon sai valita täytteet listalta. Ja kyllä, se oli just niin hyvää, miltä se kuulostaakin. Sitten olikin meidän risteilyisäntien suosikki, eli Happy Lobster. Alkuun pienet lusikat ja pääruoksi pöytään kannettiin äyriäisvati. Ja oli muuten todella hyvää. Jälkiruuat pöytään ja sitten ansaittu ruokalepo. Laivan varsinaisessa buffetissa me ei ehditty syömään, mutta kävin siellä teitä varten kuvaamassa. Ja siis, tää oli ihan oma nähtävyytensä. Tarjolla oli laaja valikoima eri makumaailmoja ihan laidasta laitaan. Erityisesti jäi mieleen kasvispöytä. Mun mielestä tää pöytä oli todella runsas ja näytti hyvältä. Yleisesti koko buffetti oli monipuolinen ja oikeasti herkullisen näköinen. Ja näistä vaihtoehdoista sä voit valita just sen, mikä sopii sun porukalle parhaiten. Kannattaa varata hytit ja ruokailut nyt, koska nämä ravintolat täyttyy nopeasti. Nähdään Rissellä!